oli vanha mies, Simeon nimeltänsä. Hän sattui olemaan paikalla, kun Joosef ja Maria toivat Jeesuslasta ensimmäistä kertaa Jumalan temppeliin. Tuo Simeon otti Jeesuslapsen käsivarsilleen ja syliinsä ja alkoi puhua Jumalan sanoja tästä lapsesta. Ja ne sanat, mitä hän puhui, vaikuttivat sen Raamatun mukaan, että Jeesuksen isä ja äiti olivat ihmeissään, mitä tästä lapsesta sanottiin. Ja vielä Simeon sanoi muutaman sanaa ihan erityisesti ja suoraan Marialle. Yksi osa niistä muutamista sanoista oli, että vielä sinun omankin sydämesi läpi on miekka käyvä. Tuskinpa Maria ymmärsi, mistä siinä puhuttiin. Mutta ehkäpä tuo sana, sinun sydämesi läpi on miekka käyvä, tuli mieleen viimeistään siinä vaiheessa, kun hän katseli, miten roomalaiset sotilaat reilu 30 vuotta myöhemmin naulasivat Jeesuksen ristille. Nostivat ristin pystöön, ja siihen Jeesus jäi odottamaan kuolemaa. Aika paljon, kun olen äitien kanssa jutellut, niin löytyy myöskin niitä tarinoita ja elämänkertoja, jossa äiti on saanut kokea, että aivan kuin miekka olisi käynyt sydämen läpi oman lapsen kohdalla. Kaikki ei ole mennyt niin kuin äiti olisi toivonut ja odottanut. On tullut jos minkälaista vaikeutta lapsen elämään. Se on johtanut äitiä rukoilemaan, itkemään, toivomaan. Kipu sydämessä on ollut suuri. Tänään haluaisinkin ihan sinua rohkaista, joka olet joutunut äitinä tänäkin äitien päivänä itkemään oman lapsesi puolesta. Ei osaa muuta sanoa kuin, että voimia sinulle. Äidin sydän kärsii turha usein. Äitiys on varmasti yksi hienoimpia asioita, mitä ihmisen elämässä voi olla, mutta sitten toisaalta yksi kaikkein kipeimpiä asioita, silloin kun elämä ei mene niin kuin toivotaan. Mutta yksi tie on kuitenkin aina olemassa ja se tie on tietysti se rukouksen tie. Kuinkahan paljon meitä lapsia onkaan, joiden elämää äidin rukoukset ovat kantaneet, ohjanneet, vieneet eteenpäin, auttaneet vaikeissakin tilanteissa. Ajattelen omaa äitiänikin. Tiedän, että minun puolestani on paljon rukoiltu. Ja tänään sanon ihan sydämestäni, tulkoon vastaus niihin kaikkiin äidin rukouksiin, minunkin äitini rukouksiin, meidän perheen lasten puolesta. Tulkoon se kaikki hyvää, mitä äiti on rukoillut meidän lasten puolesta. Tulkoon se todeksi. Samaa toivon sinullekin ja sinun rukouksillesi vastauksia. Oikein hyvää äitien päivää ihan kaikille äideille.